Tämän päivän kuumia asioita Israelin kohdalla ovat jo tuossa aikaisemmassa osiossa mainitut tuon valtion olemassaolon kiistäminen, sen laillisuuden mitätöiminen ja juutalaisen kansan historian väärin kirjoittaminen. Tämä on todellakin ollut hyvin surullista nämä viimeiset, sanotaan 5-10 vuotta, jolloin saman aikaan kun kehityskulku lähtee hengellisessä maailmassa, uskonnollisessa maailmassa kohti yhä voimakkaammin ja voimakkaammin lopun aikoja, niin saman aikaan sielunvihollisen voimatoimenpiteet pyrkiä minimoimaan ja pyrkiä tavallaan mitätöimään Jumalan ilmoitukset ovat yhtä voimakkaasti nousemassa esiin. Ikävää tietenkin on, että tähän ovat myöskin myötä vaikuttamassa, eivät pelkästään paikalliset voimat Lähi-idässä, vaan myöskin globaalit toimijat. Tarkoitan lähinnä tietysti YK:ta ja sen eräitä alajärjestöjä, jotka säännönmukaisesti ovat asettuneet linjalle, jossa Israelin oikeudet ja samalla raamatulliset oikeudet pyritään minimoimaan ja jopa mitätöimään. Tämä on surullista, mutta ja etenkin kun sen takana ovat niin sanotut kristilliset valtiot ja sellaiset tahot, jotka pitävät itseään kristillisinä tai joita katsotaan sellaisina. Se luo sellaisen väärän mielikuvan niille ihmisille, lähinnä palestinalaisille, islamisteille ja arabimaailmaan tai muslimimaailmaan, jossa ajatellaan, että maailma, koko maailma on heidän kanssaan samaa mieltä. Koko maailma on sitä mieltä, että juutalaisvaltiolla ei ole oikeutta olla olemassa ja että se on tavallaan ryöstänyt historiallisilta palestinalaisilta heidän itsenäisen historiallisen valtionsa, joka on ollut voimassa ja olemassa vähintään 10 000 vuotta. Toiset on vaatimattomampia ja puhuvat vain 4000 vuodesta. No, sellaista valtiota ei ollut minkään ajanjakson aikana vielä olemassa, mutta heille muokataan mielikuvaa, jotta näin asiat todella olisivat. Sain tuossa Martti Ojarikselta, siis TV7-johtajalta, juuri viestin, jossa hänelle oli eräs meidän ohjelmiamme seurannut katsoja hyvin asiallisen ja analyyttisen viestin tai kyselyn kohdistanut, jossa hän ihmetteli, että missä vaiheessa Euroopan unioni on lähtenyt tukemaan tällaista palestinalaisten koulukirjoissa ilmaantunutta väärää opetusnarratiivia, jossa muokataan selkeästi oppilaille, lapsille, aivan sieltä alakouluasteesta asti mielikuva, että juutalaiset ovat todellakin maahan tunkeutujoita ja ryöstäneet heiltä heidän ikuisen historiallisen kotimaansa. Ja sen lisäksi vielä niin liittyy paljon voimakasta antisemitismia ja tällaista väkivaltaa, vihapuhetta ja kaikkea mahdollista, että olemmeko me koskaan täällä Suomessa tehneet asian eteen yhtään mitään. No, allekirjoittaneet voin vastata, että olen kyllä tehnyt. Olen saanut Besa, eli Begin Sadat Centeriltä Israelista, suoraan sen johtajalta, 265 sivua palestinalaisten koulukirjamateriaalia aivan ala-asteelta yliopistoasteelle saakka. Ne oli detaljoitu kaikki sivut, kirjat, kaikki oppiasteiden nämä eri aiheet oli detaljoitu ja numeroitu. Olen sen lähettänyt sekä Euroopan unionille että myöskin Suomen eduskuntaan ja kansanedustajille ja pyytänyt heitä edelleen olemaan aktiiveja tämän asian puitteissa. Ja sen enempää en itse ole voinut asialle tehdä, mutta tiedän, että jotakin on tapahtunut, koska viime syksynä Euroopan unionissa sen budjettineuvosto budjettineuvosto asetti tällaisen sanktion palestinalaisille, että he eväävät heiltä 15 000 dollarin
kohtaisen määrärahan siihen saakka, kunnes se korjaavat nämä selvät epäkohdat, selvät vääristymät ja vihapuheet, joita oli sitten yksilöity valtavan iso nippu, jota esiintyy edelleenkin heidän koulukirjassaan. Silloin taputin mielessäni käsiä yhteen ja ajattelin, että on hienoa. Kiitos Jumala, että olen jotakin saanut olla välittämässä. En tiedä, olinko edes ainoakaan. Kyllä eivät nämä asiat mitään salaisia ole, mutta ainakin itse toimin tällä tavoin. Ja olin siellä todella iloinen 2 kuukautta. Sillä joulukuu tuli läsnä, niin tämä samainen budjettitoimikunnan päätös mitätöitiin siinä kokouksessa, joka sitten lopultakin näistä asioista päätti lopullisesti maininnalla, antaa palestinalaisten hoidolla itse omat asiansa. Ja nyt taas jälleen vain muutamia päiviä sitten Euroopan unionin korkea ulkoasioita hoitava komissaari Federica Mogherini ilmoitti, että he tulevat nyt jälleen sitten tutkimaan näitä palestinaisten koulukirjoissa esiintyviä vääristymiä. No, aika hitaalla kuminauha jännevälillä he näitä asioita sitten käsittelevät tai ainakin reagoivat, koska edelleenkin nämä samat asiat ovat olleet voimassa. Ja nyt vaihtuu tietenkin koko henkilökunta jälleen tuolla unionissa, että taas mennään vuosikausia eteenpäin ennen kuin jotain tapahtuu, jos ollenkaan tapahtuu. Ja heitä on auttanut tavattoman paljon, siis nyt puhun jälleen palestinalaisista, ja heidän asioitaan on rohkaissut hyvin voimakkaasti myös UNESCO, joka 2016 syksyllä teki näitä kuuluisia päätöksiä, joita minun on edelleen tavattoman vaikea hyväksyä ja ymmärtää, että niiden takana voivat olla todella ihmiset, jotka tieten tahtoen vääristävät historiallisia tosiasioita. UNESCO päätti tuolloin, että muistaakseni 13. lokakuuta 2016, että on äänestyksen tulos, joka UNESCO-hallintoneuvostossa oli se, että juutalaisvaltiot ei koskaan ollut olemassa Lähi-idässä, ja juutalaiset ovat tulleet sinne maahan tunkeutujana jostakin tuosta Armenian kasar-heimojen juurilta. Ja alue on ollut historiallista Palestinaa niin kuin se on yleensä ollut yhtään mitään maailman luomisesta asti, mahdollisesti jo ennenkin sitä. Joka tapauksessa tällainen päätöslauselma saatiin aikaan hallintoneuvostossa, jossa oli 57 jäsenvaltiota. Suomi ei ollut siinä mukana. Ja äänestystulos oli 21 puolesta, 6 vastaan. 30 kristittyä länsimaata jätti äänestämättä. Ne menivät puun taakse piiloon, jolloin vähemmistöpäätöksenä 21 vastaan 6 tällainen päätöslausuma saatiin aikaan. Jonka jälkeen se vietiin kerrosta ylemmäksi UNESCOn alaiseen maailman perintökohdekomiteaan, jossa myös Suomi oli mukana. Ja jossa sitten äänestettiin ja todettiin, että koska UNESCO on selkeästi hyväksynyt tällaisen päätöslauselman, niin kaikki nämä niin sanotut vanhat hebrealaiset, juutalaiset perintökohteet, mitkä tuolla Lähi-idässä ovat, ne muutetaan arabialaisiksi perintökohteiksi tai palestinalaisiksi perintökohteiksi. Ja siellä myöskin tehtiin tällaisia erikoisia nimivalintoja, jossa muun muassa Maimonides, joka on eräs tällaisen historian tunnetuimpia rabbeja, niin hänet arabialaistettiin, hänestä tehtiin palestinalainen Moussa bin Maimon. Eli ei siellä ollut juutalaisia koskaan. Siis tällaiset historialliset väärennökset menivät läpi ja ne ovat ruokkineet tätä palestinalaisten kulttuuria ja antaneet heille tavallaan polttoainetta ymmärtämään, että koko maailma on nyt heidän puolellaan, heidän takanaan. Ja juutalaiset ovat todellakin jotakin sellaista, jota ei täällä kuuluisi olla ollenkaan. Minä ilahduttikin tavattoman paljon viikko sitten UNESCOsta tullut tällainen meitä suomalaisiakin mairitteleva ilmaisu, että UNESCO on kiinnostunut hankkimaan suomalaista tekoälyä. Sillä on tilaus ilmeisesti tuossa organisaatiossa. Kuitenkin tällaiset asiat ovat aina
osaltaan myötä vaikuttamassa tähän negatiiviseen kehitykseen, jossa juutalaisten historia järjestelmällisesti pyritään mitätöimään. Siitä mentiin vain kuukausi puolitoista eteenpäin ja tultiin marraskuun 29. päivä 2016 YK:n yleiskokoukseen, jossa sitten sinetöitiin lopullisesti jotakin sellaista, joka edelleenkin ruokki tätä juutalaishistorian mitätöimistä. Kaikki siihen saakka hebrealaiset nimet, Jerusalem, Hebron, Jeriko, kaikki nämä nimet, jotka ovat aikanaan löytyvät jo vuosituhansia sitten Raamatun ja juutalaisten historialehdiltä, ne arabialaistettiin. Niinpä YK:ssa virallisesti ei enää puhuta Jerusalemista, siellä puhutaan Al-Quds-nimisestä paikasta, joka on siis Jerusalemin arabiankielinen nimi. Ja kun siellä puhutaan temppelivuoresta, siellä ei mainita enää Temple Mount, siis englanninkielisen nimenä, vaan siellä puhutaan paikasta nimeltä Haram es-Sharif, joka itse asiassa viittaa, tarkoittaa ylevä pyhäkkö, siis temppelivuoren alue. Ja tällaisia erikoisuuksia on kansainvälisesti korkeilta foorumeilta lähtenyt viestinä palestinalaiseen, islamilaiseen arabimaailmaan, lähinnä tuolla Lähi-idässä, jolla pyritään siis toteamaan ja saamaan kansan mielipide selkeästi ymmärtävän, että he ovat oikeassa vaatiessaan juutalaisvaltion poistamista Lähi-idästä. Jos ei Raamatussa näistä asioista oltaisi puhuttu jo vuosituhansia sitten ja kerrottu, että minkälainen tämä maailma on lopun aikojen lähetessä ja tullessa tavallaan voimakkaammin foorumille, niin me olisimme huolissamme. Mutta nyt me voimme katsella vain Raamatun ennustusten selkeää toteutumista myöskin tällä osa-alueella. Ja kristitty maailma, minkälaisen kuvauksen Raamattu antaa kristitystä maailmasta lopun aikoina. Ei mitenkään kovin mairitteleva. Siellä ne kuvaukset ovat kutakuinkin läpileikkaus ehkäpä meidän omasta yhteiskunnastammekin. Israelilla on kuitenkin tällainen selkeä kronologinen, looginen jatkumo heitä itseään kohden. Se on myös tällainen looginen jatkumo siltä osin syyn ja seurauksen lain puolelta. Heille on annettu selkeitä ohjeita, miten heidän tulee toimia, kun he tulevat tuohon maahan. Heille on annettu selkeitä ohjeita siitä, mitä kaikkea heidän täytyy tehdä, ja ehdottomia kieltoja asioista, joita he eivät saa milloinkaan tehdä. Ja kaikkiin näihin liittyy myöskin tuo Jumalan siunauksen, joko oleminen heidän kanssa päällään ja yllään, tai sen puuttuminen seurauksineen. Ennen kuin oikeastaan mennään niinkin kauas taaksepäin kuin Eksodukseen, jo ennen kuin koko kansa tulikaan tuohon maahan, hän joutui olemaan 40 vuotta erämaan vaelluksella, ja tuon aikana he saivat tiettyjä toimintaohjeita, jotka liittyivät myöskin tietyllä tavalla lopun aikojen tapahtumaketjuun. Siis joku tällainen aukoton, tasapainoinen kokonaisuus löytyy Raamatusta oikeastaan sen enempää etsimättä, kun vain tietyt asetelmat ja asiat asettuvat kohdilleen. Kolmas Mooses. Hieman tiivistän tätä, koska tuo mun pahin viholliseni kello raksuttaa tuolla eteenpäin hurjaa vauhtia ja mä en ole vielä päässyt edes alkuun. Kolmas Mooses 25 ja siitä 12 ensimmäistä jaetta. Herra puhui Moosekselle Siinain vuorella, sanoi israelaisille, kun tulette siihen maahan, jonka minä annan teille, siis nyt ollaan futuurissa, eli puhutaan tulevaisuudesta, maan on saatava viettää sapaatin lepo Herran kunniaksi. Yllättävää, että hän antoi tällaisen käskyn jo ennen kuin porukka oli päässyt edes viljelemään tuota maata. Kuutena vuotena kylvä peltosi, kuutena vuotena leikkaa viinitarhasi ja korjaa sen satoa. Mutta seitsemäntenä vuotena maalla olkoon levon aika, Herran sapatti. Älä kylvä silloin peltoasi, äläkä leikkaa viinitarhaasi,
Älä korjaa leikatun viljasi jälkikasvua, äläkä poimi viinirypäleitä, jotka ovat kasvaneet leikkaamattomissa viiniköynnyksissä. Silloin, siis tuona 7. vuotena, maalla on levon vuosi. Mitä maa levätessään itsestään kasvaa, se riittää ruoksi teille, niin sinulle itsellesi kuin palvelijallesi ja palvelijattarellesi, päiväpalkkalaiselle ja luonasi väliaikaisesti asuvalle. Myös karjasi ja maasi eläimet syökööt kaikkea, mitä maa itsestään kasvaa. Ei tällä maatalouden oppitunti, vaan tällainen alustus siitä, mitä Jumala todella on tarkoittanut ja mistä hän pitää edelleen kiinni. Laske 7 sapattivuotta, eli 7 × 7 vuotta, niin että 7 vuosiviikon aika on 49 vuotta. Soita sinä vuonna sofar torvea riemullisesti 7. kuussa kuukauden 10. päivänä, sovituspäivänä. Soikot sofar torvet kaikkialla maassa. Pyhittäkää, sana pyhittää tarkoittaa, eroittakaa Jumalan käyttöön, eroittakaa Jumalan kunniaksi. Pyhittäkää 50. vuosi ja julistakaa maassa vapautus kaikille sen asukkaille. Olkoon se vuosi teille riemuvuosi. Jokainen teistä saa silloin palata perintömaalleen ja sukunsa luokse. 50. vuosi olkoon teille riemuvuosi. Älkää silloin kylväkö, älkää leikatko viljan jälkikasvua, älkää poimiko leikkaamattomissa viiniköynnöksissä kasvavia rypäleitä. On näet riemuvuosi ja sen tulee olla teille pyhä. Mä painotan tätä nimenomaan, koska tämä kokonaiskuva, joka annettiin jo ennen kuin kansa saapui edes tuohon maahan, sen sisältö on eräs sellainen, joka heijastuu eteenpäin jatkumona itse asiassa vielä tästä eteenpäin tuleviinkin päiviin. Sapatteja on siis tavallaan kolmessa merkityksessä. Viikkosapatti, sitten on tämä vuosisapatti, eli 7. vuosi on sapattivuosi, ja edelleen sitten 50. vuosi, 49 vuoden jälkeen on jälleen sitten tämä riemuvuosi. Sitten tullaan tähän riemuvuoteen. Ne on jotakin sellaisia asioita, jotka tuntuu, että eihän tällaisia voi kukaan noudattaa. Ei se ole mahdotonta, eihän joka 50. vuosi voi antaa kaikkia velkoja anteeksi ja niin edelleen ja niin edelleen. Jumala on kuitenkin säätänyt nämä koskemaan itsensä ja oman kansansa välistä suhdetta. Tämä antaa meille vain ymmärryksen Jumalan hyvin pitkäjänteisestä ehdottomuudesta sitoutua omiin käskyihinsä, hän ei ole niitä peruuttanut. Vapautus olkoon tällainen. Jokainen, jolla on jotakin saatavaa, luopukoon vaatimasta takaisin sitä, mikä hän on lähimmäiselle lainannut. Hän ei saa periä sitä lähimmäiseltään eikä veljeltään, sillä vapautus on julistettu Herran kunniaksi. Vieras maalaisilta voit periä saatavasi, mutta luovu siitä, mikä veljesi on sinulle velkaa. Keskuudessasi ei tosin tule olemaan puutteen alaista, sillä Herra siunaa sinua runsaasti siinä maassa, jonka Herra sinun Jumalasi antaa sinulle perinnöksi ja jonka saat ottaa omaksesi. Jos vain kuuntelet Herran sinun Jumalasi ääntä ja noudatat tätä käskyä, jonka minä annan sinulle, Herra sinun Jumalasi siunaa sinua niin kuin hän on sinulle puhunut. Sinä lainaat monelle kansalle, mutta sinun itsesi ei tarvitse ottaa lainaa. Sinä hallitset monia kansoja, mutta ne eivät hallitse sinua. Siis tällainen valtava lupausten joukko annettiin kansalle. Totelkaa Jumalan käskyjä, se ei ole teille vaikeaa. Jumala ei aseta teille minkälaisia ylimääräisiä painolasteja, sellaisia, joita ette jaksaisi kantaa. Vaan kun te ette kylvä yhtenä vuotena, niin hän siunaa, että te varmasti tulette kuitenkin toimeen. Aika erikoinen asia siinä mielessä, että joudumme väistämättä kysymään, noudatettiinko näitä. Ja vastaus on kielteinen, ei niitä noudatettu. Kansa ei totellut,
näitä käskyjä, kuten ei se totellut aikanaan myöskään sitä käskyrykelmää, jossa siitä tehtiin pappisvaltakunta ja Jumalan pyhä kansa. Eli kun he tulivat, tai kun Mooses sai käskyn Jumalalta antaa nämä pappeusoikeudet, toinen Mooseksen kirja, nyt en tarkalleen muista mistä kohdan, on kuitenkin teksti sellaisenaan kuuluu näin. Jos te nyt kuulette minun ääntäni ja pidätte minun liittoni, niin te olette minun omaisuuteni ennen muita kansoja. Sitten lisää taas siihen asian maininnan, joka liittyy puolestaan tähän maahan. Sillä koko maa on minun. Ei se oikeastaan kuulu tuohon siunaukseen ollenkaan tai tähän käskyyn, mutta se vain kuuluu siihen. Sano nämä sanat israelaisille. Eli heille annettiin tietynlainen ehdollinen toimintaoikeus. Jos te kuulette ja pidätte, niin te olette. Eli käänteisenä, jos te ette kuule, ettekö noudata minun käskyäni, niin te ette myöskään ole etuoikeutettu kansa minun kasvoni edessä. Ja juuri tämä valitettava käänteinen puoli toteutui myös Israelin kansan kohdalla, myös näiden sapattikäskyjen puolesta. He olivat erinomaisen eteviä kiertämään näitä käskyjä. Anna veljellesi kaikki velat anteeksi. Eli jokaisen pitäisi antaa juutalaiselle veljelle velat anteeksi. No, nämä veijarit tekikin sillä tavalla, että ne kokosivat nämä velat yhteen temppelirahastoon, josta jokainen sai vuoden kuluttua sitten nostaa se oman osuutensa pois. Toisin sanoen heidän temppelirahasto ei ollut kenellekään velkaa tai velvollinen maksamaan kenellekään yhtään mitään takaisin. Ja näin he kiersivät tämän käskyn, joka koski riemuvuotta. Sapattivuosikäskyjä kierrettiin sillä tavalla, että kun määrättiin, että 7. vuosi on, täytyy olla levon vuosi, niin silloin ei saanut kylvää eikä kyntää eikä niittää eikä korjata satoa. He vuokrasivat tämän maa-alueensa vierasmaalaisille, jota tämä käsky ei koskenut. Vuokrasivat sen yhdeksi vuodeksi takaisin vuokrausehdolla, jolloin vierasmaalainen omisti tämän maan ja juutalainen vaan vuokrasi sitä ja viileli ja osti sitten maan takaisin vuoden kuluttua. Kolmas Mooses 26 kertoo, mitä Jumala ajattelee tällaisesta touhusta jo etukäteen, ennen kuin nämä kaikki edes tapahtuivatkaan. 14 ja sitten jatkossa 32-35. Näiden kaikkien sapattikäskyjen lisäksi. Mutta jos te ette kuuntele minua, ettekä tee kaikkien näiden käskyjen mukaan, mikä siis toteutui. Jos hylkäätte minun lakiini ja inhoatte minun säädöksiäni, niin ette te toimi kaikkien käskyjeni mukaan, vaan rikotte minun liittoni. Minä teen maan niin autioksi, että siinä asuvat vihollisenne tyrmistyvät. Teidät minä hajotan kansojen sekaan ja lähetän jälkeenne paljastetun miekan. Teidän maanne autioituu ja kaupunginne raunioituu. Silloin maa saa hyvityksen sapateistaan. Niin kauan kuin se on ollut autiona ja te olette vihollistenne maassa, maa saa levätä ja nauttia sapateistaan. Niin kauan kuin se on autiona, se saa viettää lepoa, jota se ei saanut niinä sapattivuosina, jolloin te asuitte siinä. Tämä on melkoisen kova teksti. Daniel luki näitäkin tekstejä, kun hän oli Babelin vankeudessa. Hän ymmärsi jotakin, että minkä takia Israelin kansa joutui 70 vuodeksi Babelin vankeuteen. Toinen aikakirja, toinen aikakirja, 36 ja sitten jakeet 15-21.
Mutta he ivasivat Jumalan sanansaattajia, halveksivat hänen sanansa ja pilkkasivat hänen profeettojaan, kunnes Herran viha hänen kansansa kohtaan oli kasvanut niin, ettei parannuskeinoa enää ollut. Herra toi Juudan asukkaiden kimppuun kaldealaisten kuninkaan ja surmautti miekalla heidän nuoret miehensä heidän pyhäkössään. Hän ei säästänyt nuorukaista eikä neitosta, ei vanhusta, ei harmaa päätä, vaan antoi kaikki kaldealaisen kuninkaan käteen. Kaikki Jumalan temppelin esineet, suuret ja pienet, Herran temppelin aarteet sekä kuninkaan ja hänen johtomiestensä aarteet, nämä kaikki Nebukadnessar vei Babyloniin. Jumalan temppeli poltettiin, Jerusalemin muurit hajotettiin, kaikki sen palatsit poltettiin tulella ja kaikki sen kallisarvoiset esineet tuhottiin. Ne, jotka olivat säästyneet miekalta, vietiin pakkosiirtolaisuuteen Babyloniaan. He joutuvat Babylonin kuninkaan hänen poikiensa orjaksi siihen saakka, kunnes Persian kuningaskunta sai vallan. Ja näin toteutui Herran sana, jonka hän oli puhunut Jeremian kautta. Maa oli autiona ja lepäsi, kunnes se oli saanut hyvityksen sapateistaan täydet 70 vuotta. Siksi Israelin kansa joutui vankeuteen. Mutta tuossa vankeudenkin aikana Jumala ei ollut milloinkaan hylännyt kansansa. Hän valitsi sieltä erään miehen, nuorukaisen nimeltä Daniel, jolle itse asiassa annettiin joitakin sellaisia valtavia näkykokonaisuuksia lopun ajoista, joita vain itse asiassa Johannes tuhansia satoja vuosia myöhemmin sai nähdä. Daniel on merkillinen mies Raamatun profeettojen joukossa, sillä hänestä ei mainita milloinkaan mitään kielteistä. Hänestä mainitaan otollinen mies, hänet mainitaan Jumalan hyväksymänä ja tällaisena henkilönä, joka kaikessa noudatti Jumalan tahtoa ja ilmaisi kaiken kiertelemättä, kaartelematta, juuri niin kuin Herra oli hänelle sanonut. Ja tähän Baabelin vankeuden kokonaisuuteen ja sieltä palaamiseen liittyy myös tämä Danielin 70 vuosiviikon profetia. Täsmälleen tuo sama 70, jotka vuodet he joutuivat olemaan Baabelin vankeudessa. Ja johon liittyy myös eskatologiset näkymät, joista osa on vielä toteutumatta, mutta jotka lähtivät liikkeelle juuri tuon Baabelin vankeuden aikana ja siitä eteenpäin. Olen tämän 70 vuosiviikon profetian, eli Daniel 9:24-27, kahlannut läpi varmasti satoja eri kertoja. Se on sellainen hengellinen aarre koko tuossa profetioiden valtavassa ketjussa, jonka sanoman merkitystä ei voi milloinkaan yliarvioida. Sillä siihen liittyy sellaisia kokonaisuuksia, jotka myös rabbit joutuvat tunnustamaan tänään, että me joudumme katsomaan vielä nämäkin asiat läpi. Mä luen sen teille kokonaan, te löydätte sen todellakin Daniel 9. luvusta 24-27. 77, siis aivan tarkalleen, 7 viikon jakso, 70 tällaista 7 on säädetty sinun kansallesi. Kun Raamattu muutamassa kohden mainitsee säädetty, se tarkoittaa jotain sellaista peruuttamatonta tapahtumaa, josta ei rukoilemallakaan selviä Jumalan silmien eteen, että saisi muutosta siihen. Se on siis peruuttamasta säädetty sinun kansallesi ja pyhälle kaupungillesi, eli juutalaisille ja Jerusalemille. Silloin kapinallisuus päättyy, siis tämän 490 vuoden jakson jälkeen, jota tässä kaiken kaikkiaan nyt puhutaan. Silloin kapinallisuus päättyy ja synnit sinetöidään ja rikokset peitetään ja iankaikkinen vanhurskaus tuodaan esille ja jumalallinen ilmestys ja profetia vahvistetaan ja kaikkein pyhin voidellaan. Ne jotain sellaisia asioita yhteen ainoaan jakeeseen tiivistettynä, josta jokaisesta sanayhdistelmästä voisi puhua paljonkin. Nämä on jotain sellaista valtavaa, joka liittyy
aikaan, jolloin rauhan ruhtinas itse palaa tänne maan päälle. Ja tiedä ja käsitä siitä ajasta, jolloin tuli se sana, että Jerusalem on jälleen rakennettava Messias prinssiin asti. On kuluva 7 viikkoa ja 62 viikkoa, niin se jälleen rakennetaan katuinensa ja vallihautoinensa, mutta keskellä ahtaita aikoja. Ja 62 vuosiviikon kuluttua tuhotaan Messias, eikä hänellä ole ketään. Ihan tiivistettynä, koska tämä olisi valtava raamattutunnin aihe siis kokonaisuudessaan. Tässä puhutaan Jerusalemin jälleen rakentamisesta Baabelin vankeuden jälkeen. Annetaan aikataulu 62 plus 7, siis 483 vuotta siitä, kun se käskysana annettiin siitä eteenpäin ja tullaan itse asiassa vuoteen 30 meidän ajalaskumme aikaa, siis tätä nykyaikaa. Ja tullaan tarkalleen ottaen, en lähde sitä analysoimaan, koska siihen ei riitä aikaa, tullaan tarkalleen ottaen päivään, jota kutsutaan palmusunnuntaiksi, ja siihen päivään täsmälleen, jolloin Jeesus ratsasti aasella Jerusalemiin, kansa huusi Hoosiannaa ja julisti hänet tavallaan kuninkaaksi. Ja sen jälkeen Messias tuhotaan, eikä hänellä ole ketään. Viittaa Getsemanen tapahtumiin. Pietari sanoi, että hän ei koskaan lähetä sinua, ei ikinä, ei milloinkaan, vaikka pitäisi seurata kuolemaan saakka. Kun häneltä tultiin pidättämään, kaikki lakosivat ympäriinsä. Kukaan ei jäänyt hänen kanssaan olemaan, sanoi meille sanaa ja opettaa, ja niin sanoi myös profetia. Sitten tämä kokonaisuus liittyy, hyppää tavallaan eteenpäin. Tällainen välijakso, niitä löytyy ilmestyskirjasta muuten tavattoman paljon, siis tällaisia selittäviä ajanjaksoja, jossa tavallaan profetia katkeaa hetkeksi, jatkuu sitten taas uudelleen tiettyjen olosuhteiden jälkeen. Ja kaupungin ja pyhäkön hävittää tulevan hyökkäjäkansan prinssi. Siis sen jälkeen, kun Messias on tuhottu. Eli Titus Vespasianus oli isänsä Vespasianuksen poika. Tuolloin hän oli kenraali. Hänestä tuli siis prinssi tavallaan. Hänestä tuli keisari isänsä jälkeen. Tuolloin, kun temppeli ja kaupunki hävitettiin, hän oli vielä roomalainen ylimys. Tavallaan se kruunun perimysjärjestyksessä seuraava. Ja sen loppu, nyt puhutaan siis kaupungin ja pyhäkön, nyt puhutaan Jerusalemista, Israelin kansasta, sen loppu on oleva maasta karkoituksessa. 1870 vuotta Israelin kansa oli hajannuksessa, diasporassa. Daniel kirjoitti siitä jo 2500 vuotta sitten. Ja sitten tällainen erikoinen kommentti tuon maasta karkoituksen jälkeen. Ja loppuun asti on oleva sotia hävityksineen. Siis Danielin tämä, aivan kun se katkeisi, tämä näkyy jossain kohti, hän näkee valtavan koko ihmiskunnan historiaa, tulevaa historiaa koskevan näkykokonaisuuden. Ja näkee siitä sellaisia valtavia kokonaisuuksia. Ilmaiskun välin sanoikin, että hän meni aivan sanattomaksi ja makasi hiljaa ja huokaili, että mitä kaikkea tämä tarkoittaakaan. Ja kuitenkin hänen tämä kronologinen esityksensä kattaa todellakin asioita, valtavia asiakokonaisuuksia. Loppuun asti on oleva sotia hävityksineen, ennen kuin siis tapahtuu Israelin kansan ja Jumalan välisen suhteen ennallistuminen. Sitten hän hyppää tällaiseen erikoiseen sanayhdistelmään. Yhtäkkiä hän näkee jonkun henkilön, miespuolisen henkilön. Hän mainitsee näin, ja hän tekee vahvan liiton monille yhden viikon ajaksi.
Siis yhden 7 vuoden jakson ajaksi. Joku tekee vahvan liiton monille yhden 7-vuotisen jakson ajaksi. Ja viikon puolivälissä, siis 3,5 vuoden kohdalla, hän lakkauttaa teurasuhrin ja ruokauhrin. Kaikki tapahtuu siis Jerusalemin temppelin hävityksen jälkeen. Lakkautetaan teurasuhri ja ruokauhri. Eli toisaalta ne täytyy jossain kohtaa myös aloittaa uudelleen, koska Daniel totesi jo aikaisemmin, että ollaan siirtymässä ajanjaksoon ja loppuun asti, siis milleniumiin asti, on oleva sotia hävitykseni. Ja viikon puolivälissä hän lakkauttaa teurasuhrin ja ruokauhrin, ja niitä ei voi lakkauttaa ennen kuin ne on aloitettu. Edellisessä jaksossa kuvailin teille temppelin siis valmiutta aloittaa temppeliuhrit, nämä teuras- ja ruokauhri uudelleen. Tämä, en itse olisi pystynyt tätä niin tarkkaan analysoimaan, mutta sain ilon ja kunnian keskustella tästä rovasti Risto Santalan kanssa, joka tämä oli eräs niistä kohdista, joita hän ollessaan tuolla 25 vuotta pyhässä maassa ja opettaessaan myös näitä asioita, joista hän on väitellyt ja keskustellut rabbien kanssa. Ja tästä kokonaisuudesta rabbit myöntävät, että tämä pitää sisällään sen, että Messiaan on täytynyt ilmaista itsensä ennen toisen temppelin hävittämistä. Ja että meidän täytyy vielä nähdä tämäkin, että teurasuhri ja ruokauhri lakkautetaan. Eli me tulemme rakentamaan vielä temppelin ja tuon viimeisen viikon 3,5 vuoden kohdalla se lakkautetaan. Ja joku voimahahmo tulee sen tekemään. Rabbit myöntävät siis, että tämä täytyy tulkita tällä tavoin. Ehkä meidän suomalaiset käännöksemme eivät anna niin voimakasta kuvaa kuin mitä hebrealainen alkuteksti näistä asioista mainitsee. Ja sitten loppuu vielä tämä viimeinen lause tästä kokonaisuudesta. Ja hävittäjä tulee kauhistuksen siivillä. Ja tämä loppuu vasta, kun säädetty tuomio vuodatetaan hävittäjän ylitse. Tässä jae kokonaisuudessa mainitaan kaksi asiaa, kaksi kertaa sana säädetty. Eli tämä kokonaisuus on säädetty koskemaan Israelin kansaa ja Jerusalemia. Se, että miten muut kansakunnat näihin asioihin reagoivat, on tietysti toinen asia ja tulee myös esille. Mutta nimenomaan tämä kokonaisuus koskee Israelin kansaa. He tulevat siis tekemään jonkun kanssa vahvan liiton 7 vuoden jakson ajaksi. Mielenkiintoista muuten, että islamin eskatologia, joka lainailee suurin piirtein puolet kaikesta Raamatusta, niin kuvailee myös, että tuleva Al-Mahdi, josta mainitsin teille edellisessä jaksossa, hän tulee tekemään 7 vuoden mittaisen rauhan sopimuksen juutalaisen papiston kanssa. Se, että kuinka paljon siinä sitten on, voi ottaa todestajaa niin edelleen, se on toinen asia, mutta he ovat lainanneet erittäin paljon myös Raamatun eskatologiaa ja soveltaneet sen islamilaiseen käytäntöön ja jatkavat opetustaan siltä pohjalta. Tämä loppuu vasta, kun säädetty tuomio vuodatetaan hävittäjän ylitse. Hävittäjän synonyymi, tai on synonyymi sielun viholliselle, sen käyttämälle vallalle. Tässä puhutaan siis suomeksi sanottuna antikristillisestä ajasta. Joku voimahahmo tulee tekemään Israelin kanssa 7-vuotisen rauhansopimuksen. Ja kun mainitaan monille, siinä täytyy olla myös muita kansoja joukossa, jotka siis jolloin mahdollistuu myös tuo temppelin rakentaminen. Ilman muiden kansakuntien joko poissaoloa siitä tai hyväksymistä temppeliä tuskin voidaan rakentaa näissä olosuhteissa, jos ei sitä tehdä väkivalloin ja tuskinpa tehdään. Koska Raamattu opettaa, että tulee aika, jolloin joku tekee tällaisen vahvan sopimuksen.
Ja kun tästä hypätään esimerkiksi Hesekielin lukuun 38, jossa kuvataan samaa ajanjaksoa, niin mainitaan, että Israelin kansa asuu tuona ajanjaksona ennen kuin Gog hyökkää sinne. Se asuu rauhassa, turvallisena, luottavaisena keskellä maata. Se asuu hyvin rikkaana ja äveriänä ja se kyetään yllättämään. Nämä elementit eivät sovi tänään juutalaisvaltioon, ei laisinkaan. Jossain vaiheessa tulevaisuutta ne kyllä sopivat. Ja tarkoittaa sitä, että valtavasti täytyy tapahtua vielä geopoliittisia muutoksia myös kansojen kesken, ennen kuin nuo asiat Lähi-idässä voivat edetä tämän profetian täyttymisen saakka. Tällainen tiivistelmä tästä Danielin profetiasta, tämä vuosiviikkoprofetiasta, miten se liittyy tavallaan analysoituna tähän kokonaisuuteen, tarkoittaa sitä siis. Tämä on suunnattu ja tarkoitettu koskemaan Israelin kansaa ja Jerusalemia kaupunkina. Ja tämä mainittu ajanjakso päättyy aikaan, rauhan aikaan, jolloin synnit on sovitettu. Ja iankaikkinen vanhurskaus tuotu esille. Israelin kansan synnit ei ole vielä sovitettu. He eivät ole vielä Jumalan suosiossa. Vielä he eivät ole sanonut, että Herra minun Jumalani ja Jumala vastaa heille, se on minun kansani. Vielä he eivät ole katsonut häneen, jonka he ovat lävistäneet ja todenneet, että valittaneet häntä niin kuin valitetaan ainokaista. Eli näidenkin tapahtumien täytyy olla vielä edessäpäin. Ja niin kuin mainitsin äsken, tämä profetia osoittaa sen myös juutalaisten rabbien mielestä ja perusteellisten tutkimusten tuloksena, että Messian on täytynyt tulla ennen toisen temppelin hävittämistä. Risto sanoi minulle, kun mä kysyin, että no miten ne on tähän reagoinut tähän nimenomaiseen mainintaan, että me ymmärrämme, että tämä osoittaa selvästi, että Messian on täytynyt ilmaista itsensä ennen kuin hyökkääjäkansan prinssi, eli Tiitus, on hävittänyt kaupungin. Hän sanoi, että kyllä me ymmärrämme, että tämä ilmaisee selvästi sen, mutta emme me löydä Messiasta täältä vanhasta liitosta mistään. Emme ymmärrä, kuka hän on ollut, kuka hän on voinut olla. Heillä on se hengellinen peite silmillään, joka estää heitä näkemästä. Mä olen tavannut monta juutalaista, joiden kanssa ollaan keskustellut näistä vanhan testamentin vaikeista profetioista. Ja melkein aina ne vastaa, miten ihmeessä sinä voit käsittää tuon asian, kun mulle se on täysin pimennossa. Kun mä olen selvittänyt heille Jesajaa tai näitäkin asioita. Kyllä mä nyt sen ymmärrän, mutta miksi mä sitä aikaisemmin nähnyt? Mä sanon, että sulla on, ystävä rakas, sulla on hengellinen peite silmillesi. Ja siitä Jeesuskin mainitsi oma kansansa, että teillä on korvat, joilla ette kuule, silmät, joilla ette näe, sydän, jolla ette ymmärrä, ja että minä teitä parantaisin. Mainitaan, että Messias tulee kokemaan väkivaltaisen kuoleman. Se käy ilmi tästä profetiajaksosta. Roomalaiset tuhosivat Herodeksen rakennuttaman temppelin, siis toisen temppelin, ja juutalaiset ajettiin maasta karkoitukseen, niin kuin profetia mainitsee Daniel. Ja jonain aikana tulevaisuudessa rakennetaan vielä kolmaskin temppeli, jossa aloitetaan vanhat testamentilliset ruoka- ja teurasuhrit. Te, jotka olitte mukana tuossa aikaisemmassa osiossa, ymmärrätte, kuinka lähellä olemme niitä aikoja jo. Kaikki on valmiina. Ei puutu kuin lupa, niin kuin rabbi sanoi, Baruch Kahane, joka on valittu ylipapiksi, että viikko siitä, kun meidän hallituksemme antaa luvan ja takaa, että se on turvallista, me aloitamme vanha testamentilliset uhritoimitukset temppelivuoren laille pystytetyssä uhrialttarissa. Kaikki on valmiina, puuttuu vain se lupa. Ja miten lähellä se olikaan näissä vaaleissa toteutua, mutta Jumalan aikataulu ei ollut vielä. Tämä profetia mainitsee myös, että tämän temppelin, tai ainakin sitä voidaan tulkita näin, temppelin rakentamisen
mahdollistaa jonkun tulevan voimahahmon luvalla tehty vahva sopimus. 7-vuotinen sopimus. Ja sama voimahahmo rikkoo tuon sopimuksen viikon puolivälissä. Siis 3,5 vuoden kuluttua se alkamisesta. Ja siitä eteenpäin rauhan ajan alkuun, siis myös tuon vuosiviikon loppuun, on oleva sotia hävityksinen. Ja tälle voimahahmolle säädetty tuomio toteutuu ennen rauhan ajan alkua. Nämä kaikki sisältyy tuohon muutamaan jakeeseen, joka on, niin kuin mainitsin, eräs kaikkein suurimpia, voimakkaimpia lopun aikoihin liittyviä kokonaisuuksia. Ja kaikki lähti liikkeelle siitä, että Israelin kansa ei täyttänyt riemuvuosi ja sapattivuosi säädöksiä, jotka heille oli säädetty. Jumala ei kuitenkaan ole koskaan hyljännyt kansansa. Hän on sitoutunut pysymään kansansa rinnalla myös niinä aikoina, jolloin se oli hajannuksessa. Profeetta Sakaria, joka on myös eräs voimahahmoja lopun aikoja kuvatessa, olen kirjoittanut Sakarian profetioista tai niistä näystä tuon sinä päivänä Jerusalemissa. Tuo sanayhdistelmä mainitaan ainakin 20 kertaa Sakarian kirjan muutamissa luvuissa, jotka käsittelevät kaikki näitä lopun aikojen tapahtumia. Ihan alusta alkaen voidaan todeta, miten Jumala ilmaisee jotakin sellaista valtavaa, joka alkaakin lohdullisesti, jonka jälkeen hän sitten siirtyy tiettyihin tapahtumiin, jotka eivät ole ihan niin lohdullisia. Toinen luku 14. Huuda riemusta ja iloitse, tytär Sion, sillä minä tulen ja asun sinun keskelläsi. Sinä päivänä monet kansat liittyvät Herraan. Sinä päivänä, sanoo Herra Sebaot, te kutsutte kukin ystävänne viiniköynnyksenne viinipuun alle. Näin sanoi Herra Sebaot, katso mies nimeltä Vesa, hän versoo omalta pohjaltaan, hän on rakentava Herran temppelin. Hän rakentaa Herran temppelin, hän kantaa valta suuruutta, hän istuu ja hallitsee valtaistuimellaan, hän istuu myös pappina valtaistuimellaan ja rauhaisa yhteisymmärrys vallitsee molempien tehtävien välillä. Tällä hetkellä me emme näe tällaista rauhaa ja yhteisymmärrystä, vaan se siirtyy ajanjaksoon 1000-vuotisen valtakunnan puolelle. Mutta se on kaikki jo ilmaistu jo Sakarian kautta, Danielin kautta, niille vuosituhansia aikaisemmin. Sama Sakaria mainitsee myös tapahtumasta, joka liittyy lähemmin jo nykyaikaan. 12. Toinen jae. Katso, minä teen. Nyt on siis toimijana on jälleen Herra Sebaot itse. Kun näitä lopun aikoja tarkastellaan laajempana kokonaisuutena, niin lähes kaikissa, ei kaikissa, vaan lähes kaikissa on toimijana Herra Sebaot, siis sotajoukkojen Jumala. Loppuun asti on oleva sotia hävityksinen. Siinä vaiheessa Jumala sotii itse kansansa puolesta. Kuten se Hesekiel 38-39 jakeissa myös käy esille. Katso, minä teen Jerusalemin juovuttavaksi mallieksi kaikille kansoille, kun ne piirittävät Juudaa ja Jerusalemia. Sinä päivänä minä teen Jerusalemista väkikiven kaikille kansoille. Tässä mainitaan näissä jakeissa sana kaikki kansat, useasti. Mahtaako se tarkoittaa meitä suomalaisia? Okei. Tässä ei mainita kaikki muut kansat paitsi suomalaiset, vaan tässä mainitaan kaikki kansat. Kaikki ja kaikki, ne käyvät esille monta eri kertaa tässä profetian kokonaisuudessa. Siis tavalla tai toisella myös Suomi on mukana, joko välillisesti YK:n kautta, EU:n kautta tai minkä tahansa organisaation kautta. Suomi ei ole pois luettu näiden kansojen joukosta, jotka käyvät Jerusalemia vastaan. Ja Jumalan tuomio, sanoo profeetta Joel, minä käyn oikeutta kaikkia kansoja vastaan. Tuonne alas Josafatin laaksoon sitä varten. Nyt
kansakunnat sellaisenaan ovat eri asia kuin kansakuntien sisällä olevat uskovat Jumalan lapset. Tähän voisi oikeastaan lisätä tähän kohtaan kokonaisuuteen, kun lähdetään perkaamaan näitä valtavia lopun aikojen tapahtumia. Kun te näette kaiken tällaisen tapahtuman, niin nostakaa päänne, sillä teidän vapautuksen hetki on lähellä. Kuinka lähellä olimmekaan tuossa temppelipalveluksen aloittamista? Se, että se voidaan aloittaa muutaman päivän sisällä siitä, kun saadaan lupa, niin ennen kuin tuo lupa saadaan, niin se on mahdollista, täytyy tapahtua vielä valtavia muutoksia Israelin ja sitä ympäröivien arabikansojen keskuudessa ja joukossa. Poliittisia muutoksia, sotilaallisia muutoksia, jotka mahdollistuvat. Itse asiassa itse olen näkemässä, että vielä täytyy käydä aika iso sota ennen kuin tuo on mahdollista. Se ei poista sitä tosiasiaa, että kaikki on todellakin jo valmiiksi petattu 2500 vuotta vanhan profetian toteutumiseksi. Ja me, tämä sukupolvi, voimme olla sen todistajat. Ainakin se on mahdollista. Se, että tapahtuuko se tänä ensi viikolla tai ensi vuonna tai 10 vuoden kuluttua, sitä en voi lähteä analysoimaan. Mutta joka tapauksessa kaikki on valmiina, petattu valmiiksi siihen profetiaan, jota Daniel julisti 2500 vuotta sitten. Se antaa meille kristityille haasteen. Sen pitäisi antaa meille ymmärrys siitä, että kaikki muutkin Jumalan ilmoitukset, kun ne lähtevät toteutumaan, se vauhti voi olla kiihtyvä, jatkuvasti kiihtyvä. Jolloin se myös haastaa meitä ymmärtämään sen tosiasian, että meidän tehtävämme ei ole seurata näitä asioita sivusta ja kiittää Jumalaa siitä, että me ollaan pelastettuja. Se on tietysti valtava hieno ja upea asia ja kaikkein tärkeintä, vaan meidän pitää mennä teille ja aitovierille ja julistaa evankeliumia, jotta mahdollisimman moni uskosta osaton olisi mukana vielä seurakunnan ylösotossa, eikä jäisi noiden asioiden keskelle, josta Jumala on puhunut, tuomion hetket ja päivät. Näin sanoo Herra, joka on pannut auringon valaisemaan päivää, kuun ja tähdet lakiensa mukaan valaisemaan yötä. Jeremia 31, jae 35-37. Hän, joka saa meren liikkeelle niin, että sen aallot pauhaavat. Herra Sebaot on hänen nimensä. Vain jos nämä luonnon lait häviävät minun edestäni, sanoo Herra, lakkaavat myös Israelin jälkeläiset olemasta kansa minun edessäni ainiaan. Näin sanoo Herra, vain jos voidaan mitata taivaat ylhäältä ja tutkia maan perustukset alhaalta, silloin myös minä hylkään koko Israelin jälkeläiset kaiken sen tähden, mitä he ovat tehneet, sanoo Herra. Jumala on siis sitoutunut koko tähän luomakunnan toimimisjärjestykseen, antaen sen olla vakuutena siitä, että hän on sitoutunut myös oman kansansa keskuuteen, hoitamaan sen asiat, saattamaan kaikki siihen liittyvät profetiat ja lupaukset myös loppuun saakka. Hän, joka Israelia vartioitsee, hän ei torku eikä nuku. Se on, meidän tulee ymmärtää nämä asiat myös tältä kokonaisuudelta, kun kaikki kansat käyvät Jerusalemia vastaan, YK:n voimin, Unescon voimin, kaikkien mahdollisia instanssien voimin, hyökätään Israelin kansan olemassaolon oikeutta vastaan. Silloin meidän tulee muistaa, että nämä asiat on ilmoitettu meille sanassa jo aikaisemmin, ja Jumala haastaa meitä seisomaan tuon kansan rinnalla, rukoilemaan, että Herra saisi siunata sitä, lohduttamaan sitä, kun se tarvitsee lohdutusta, ja tukemaan sitä puhumalla asioista ja siitä niiden oikealla nimillä. Se on meille kristityille haaste, velvollisuus, ja se on meidän oikeutemme.